Täällähän on vielä kesä, melkein parhaimmillaan. Vähän on harmaata ja synkää, mutta periaatteessa ei ole kyllä pitkä aika siihen, kun taas tuossa voi paukuttaa, niin se vuosi menee. Ja saa nähdä, onko tänä vuonna mitään settiä. Kato, siellä on muuten orkku vetää omenoit tuolla. Oh. Johki se nyt meni. Mutta ei se mitään, äänestäkin voida päätellä, että täällä on sekä Rike että täällä on myös meikäläinen moi. 2021 nyt ei mennyt ihan nappiin paukuttelun kannalta, mutta mitä jäi? Skoudet vei kaikki paukut, mitä meillä oli täällä tai mulla oli täällä. Mutta luojan kiitos, ihan kaikki ilotulitteet ei ollut täällä silloin aattona. Ja tää on nyt 2022 ensimmäinen tämmönen paukkukavalkari. Ja tää on itsellekin ihan hyvä muistutus siitä, että mitä niitä jäi. Tässä ne nyt on. Tänään käytiin nää hakemassa. Nää on ollut toisaalla ja nää myöskin menee tänään. Tai sitten kun tää video tulee ulos, niin nää on ollut jo taas hetken aikaa poissa täältä. Että nyt on ihan turhaa. Ei tässä kyllä 25 kiloa yli ole millään, mutta ihan turhaa alkaa narisemaan siellä. Tässä on kaikki. Kaikki mitä jäi lukuun ottamatta hintapommeita siellä tukkupaketille upeeksi. Ja sitten oli muutama, joku P1-laatikko mun mielestä on, se on sitten nyt taas toisessa paikassa, mistä näitä ei haettu. Niin. Jossa oli kaiketi muutama sarkki jäänyt tähälle, mutta siis, kyllä ne kaikki hurjat hyvät P1-set on nyt mennyttä. Tässä on kaikki. Mitä nyt on, että mitä hitto kun en muista, se olisi melkein pitänyt hakea se loota. Se on sen verran kaukana, että ei jaksettu. Siellä on joitain Exploder vitosia ja nelosia taisi olla ja sitten sarkkeja jonkun verran, mutta muutoin tässä aika pitkälti näille mennään. Ja Aliens Pata. Niin ja totta kai vanha kunnon legendaariin. Mikä se oli se yksi pata, mitä ei ole ammuttu koskaan, se piru viekö, se Enterprise. Niin. Se on kans siellä toisessa paikassa P1-sten luona, että se olisi ollut hauska kyllä esitellä tälle videolle, mutta sitä ei nyt ole. Näistä ei nyt ruveta muuria tekemään, kun ei ole mahdollista. Niin eiku täällä on muuten, kato, jotain P1-settiä on jäljellä. Oh. Mutta aika laimeasti. Täällä on muuten näitä uusia, eiku täällähän nää sarkit on. Okei. No ei niitäkään ihan hirveän paljon ole jäänyt näköjään tähelle. Vähän on nyt köpöset setit, mutta näillä se on mentävä. Joku laatikko kyllä on mun mielestä edelleen P1. Mutta keppejä löytyy. Astro 12 menetettiin yksi pussi, mutta vanha kunnon rakettimyrsky on täällä. Nää paukut saivat olla autuaan tietämättä aivan toisaalla. Itse asiassa jonkun verran kaukana täältä, missä tapahtui. Kato, siis meillä on jäänyt näitä pallopääraketteja. Mie luulin, että nämä meni kaikki. Onks tässä muka sit? Tää oli se, missä poliisin raportissa luki, että on nippusiteellä kiinni, niin se oli tämmönen kumilanka. No tällaisessa raketissa itse asiassa luki, että Rike on vanha homo. Ja täällä on Stardustiakin, on vähän, mutta kattokaapa, Manhattan, vanha kun on Manhattan. Itse asiassa Manhattanhan tarkoittaa, se on englantia on Suomessa niin kuin mieshattu. Mieshatutta, niin. Kiluttaa. Ah, okei. No täällähän on lisää keppejä. Ja täällä on vanha kunnon Stardust-setti, yksi jäi näitäkin tähälle, mutta kaksi näitä meni. Oh. Täällä on vähän tulilankaa ja jotain ilmapommeja. Niin, näitäkin oli jonkun verran kaikkia vanhoja, siis tällaisiakin joitain oli, ne meni kaikki sen silijän tien. Oma moka, omaa tyhmyyttä, niin kuin poliisikin sanoi, niin eipä olisi kannattanut netissä esitellä, niin ei olisi viety. Tämä on vähän niin kuin topin töpötin muuten näytä. Niin, kato, täällä on sharkkiloota. Ja näitä oli kans, näitähän oli hirviä kasa. Näitä vanhoja, ne meni kans tätä lukuomattomatta köikin. Näistä ei nyt ihan muuria saa, mutta periaatteessa tässäkin nyt olisi niinku yhteen ilotulitukseen. Tää oli mulle kyllä positiivinen yllätys, kun ei jo vuodenvaihteen jälkeen käynyt katsomassa näitä, niin näitä oli näitä pallorakentteja. Voi vitsi, kun olisi muistanut, näitä olisi kyllä kannattanut siihen settiin silloin aattoiltaan hakea, mutta toisaalta ne jäi tähälle. Rakon hotlightsiikin olisi vielä. Ja no onpa hyvä, että jotain jäi. Muuten kyllä aika köpöiset setit. Siellä on rallihyökkäysmies. No joo. Ei näistä nyt aleta sen kummempaa muuria tehdä. Vielä tässä kohtaa. Ja tässä ei ole siis tänä vuonna mitään ei ole hommattu, että nämä on niitä vanhoja jämiä. Onko Tornado Virbelin
paketti täällä. On ja toinen. Package. On. Package. Joo, se on niin, ettei ole paketoimaton. Sori, mä oon vähän jo seilamassa. Niin aivan. Mutta me ei räjäytyä tänään mitään. Ei. Asia. Se on sama asia, joo. Mutta tässä on Songle sitten. Mie luulin, että vanhat bengalituletkin meni, mutta ne on siinä itse asiassa. No. Vuodelta ennen Kristuksen syntyä. Ei ole totta, ja yksi vanha roman kandele jäi tähän. Mutta näitäkin pieniä tämmösiä rakettipaketteja, näitä meni sitten paljon siellä. No, oma moka. Ei olisi pitänyt hommata niin paljon paukkuja. Niin. Totta. Joo. Ja nää jäi tähelle onneksi, koska nää oli jätetty tähelle. Mutta kyllä poliisi teki hyvää työtä. Kyllä lähti meinaan tavaraa. Se teki työtä käskettyä. Nyt tässä kohtaa täytyy olla myös iloinen siitä, että ei ollut animoitu mitä omalla settiin. Siitä olisi voinut tulla sanomista. Oliko täällä muuta kuin nämä astrot? Ei. Joo. Ja tämä rakettimyrsky tokkiisa. Mutta yksi täys tällainen laatikko meni keppiä. Vanhojakin keppejä plus sitten ne kaikki siinä setissä ostetut. Nyt Rike ihan ämpeä tästä kokonaisuudesta. Lähteekö tästä uusi nousu vai lopetetaanko paukuttelu? Voihan sitä paukuttelua jatkaa, mutta tää on vähän semmoinen. Ei se ole se innostus oikein kadonnut. Se oli alkuvuodesta aika lailla. Siellä kun käräjillä istuttiin, niin oli vähän sellainen, että voi Jeesus, juonpa mieluummin kaljaa. Niin. No, katsotaan mihin tää nyt lähtee tästä. Kun vetää yhden pintahiivan, eikä superkatana näissä. Pintahiivan? Siis se jäisi ostaa. Mikä mä antoin? Niin. Se mikä on kans yksi suuri menetys kaikkien hienojen isojen patojen Evoforsa ja muut kumppanit lisäksi, niin Pooping Dogit lähti. Josta mä oon nähnyt unta, että niitä olisi yksi, mutta en ole varma. No kyllä ne kaikki menivät, että niin saa. Siellä, eikä niitä tainnut olla kuin se yksi. Mut sen tää Piccolo Corsairia jäi tähelle. Näitä on muutama puketti onneksi. Minusta joku se... Siis mie en avannut sit laatikkoa tai en ollut avannut pitkään aikaa. Joku P1-boksi on. Minusta siellä on ainakin yksi niitä sellaisia, missä on se silkkipaperi, se punainen. Ja jotain sarkuloita siellä vissiin on, mutta toisaalta... Tää oli ylläri, että täälläkin on sarkuloita. Itse siis kaksi pakettia. Sitten oli täällä. Näitä on nyt... Nyt en kyllä osaa sitten sanoa, että meniköhän ne kaikki muut sarkit sitten siinä uuden vuoden rytäkkässä. No nyt ihan varma tästä. Täytyy kyllä hei selvittää. Se olisi pitänyt meidän hakea se laatikko ja vaikka ne hinttipommitkin samalla. Mutta... Ne onpas muuten erikoisen näköistä vettä tullut hanasta. Oh. Mutta. Näin se on. Se on olutta, mikä on menyttä. Sitten jollain videolla kritisoitiin, että täällä on näitä paukkuja ja... Tuossa on grilli ja tuossa on grilli, että herra jumala, nämä jätkät pitää saada linnaa, kun tässä on tämmöiset. On itse asiassa ihan tosi, että joskus tälläkin pöydällä on ollut tuossa kohtaa ilotulite ja tässä kaasugrillissä on grillattu samaan aikaan makkaraa. Kuinka todennäköisen ihmiset pitää sitä, että se hyppää tuosta, se tuli näihin ja että se osaa löytää sen langan ja... No, onhan se oikein. Ei kyllä pitäisi olla avotulen lähellä paukkuja. Toi ei kyllä ole avotuli ja tuotahan ei ole käytetty. No, eipä siinä mitään tällaiset setit loppuu kyllä nyt tältä sana channelilta tai loppuisivat jo aikoja sitten. Nähän on Genoi täällä. Vaan näin hauska. Kyllä se täytyy uuteen vuoteen taas jonkunnäköinen show laittaa, mutta ehkä vielä tässä kohtaa tuntuu silleen, että varmaan siinä aika hyvät setit pistetään ja sitten kaljotellaan. Miten olisi muuten sellainen, että jos saadaan jotain kakkuja hankituksi, niin ammuskellaan vaikka kuudesta johonkin kymmeneen. Sitten viritellään ihan selvistä päin tonne rakettiin, kun siis noiden patojen ampumme paikalle, niin kunnon setit sähköllä. Sitten aletaan ottaa märkää ja 12, jos joku on selvinpäin, niin painaa puhelimesta sitä laukaisunappiin. Vai saakohan sitä painaa jopa pienessä hiprakas, koska ne on kuitenkin laitettu selvinpäin ja järkevästi ja tuettu hyvin. Mitenköhän tossa muuten menee toi homma? En tiedä, laitetaan. Kyllä tää kysymys on tukesille. Vastataanko niin. Tähän? Juunas, anna palaa. Laita mulle e-mailia. Tohon voisi muuten oikeesti joku nyt panostaa, jos niinku panostaa. Ja siis
ratkaista. Et jos tuonne ihan selvistä päätän tuonne aidan viereen ja laitetaan kaikki... No mitäpä lottoot, mikä on tukasen näkemistä? No, ei saa tietenkään, no, ei saa aina sitä nappia, terveisi juuri. Toi on kyllä jännä kysymys, että jos ihan selvistä päätän laitetaan setti tuonne sähkösytytyslaitteet ja muut. Sitten vain puhelimesta. Puhelimen käyttöä kännissähän ei ehkä suositella, koska voi tulla tyhmiä viestejä, mutta... Mutta no, tähän se ei liity. Se on ollut monesti mulla sellainen. Niin. Niin tuota, tossa on kyllä hyvä kysymys sinänsä, että... Mutta ei veikkaan, että rouva ainakaan ei hirveästi tuota, niin se voi sitten painaa niin, sitten laukaisun. Niin, no se on ansolutisti. Ei se ole ansolutisti. Tykkääkö se muuten ilotulitteesta? Joo. Tykkääkö se sun meisselistä? Eli neihka rakettilähteä. En kommentoi. Eli ei tykkää. Jos tykkää, niin osaa sitä kommentoida. Tuossa on muuten putki. Se lähti muuten ihan noida. Se on noita, pilli. Hienosti hitsattu tuo pelti. Noiden hattu päässä. Joo, siinä on kyllä joo, karua. Meillä oli niitä pikkupatojakin, vaikka ja kuinka niitä ihan snadeja. Niin... No, siinä on kaikki padat, mitä jäi. Menikö muuten ihan oikeasti kaikki ne pienimmätkin? Meni. Voi Jeesus. Hyvä. Mut hei, tää oli tämmönen setti tässä. Nyt on elokuu 2022 paukkukattausvideo, niin vähän on nyt tämmönen nöösivaihe. Nyt me tehdään sille, että nyt aletaan mättää ne tonne auton takapaksiin. Ettei täällä itse asiassa nämä määrät ei täyty, nämä saisi olla täälläkin, mutta nyt mie en halua yhtään paukkuja pitää himas. Niin. Aletaan mättää niitä tonne takahutturiin. Miksei muuten äsken niitä sieltä pois ottais tehty takapaksi videota? En tiedä. Nyt on vähän on hukas tää meidän kuvio, kun ei tajuttu sellaista. Sori siitä. Mut joo, mätetään ne tuonne autoon ja laitetaan auto lukkoon ja sit se menee tuonne katokseen. Ja tää video kun on niin sanotusti ulkona, niin täällä ei ole latamiakaan tällä tontilla. Et sit vaan tänne näin tonkimaa saakeli sentään. Tulkaa onkimaa. Älkää tulla. Joo, ei siinä mitään, niin katsellaan taas joskus. Tää oli tämmönen paukkuvideo ja tämmönen juttu. Morjesta, terve. Terve. Morjesta. Sairaan.